viime jaksossa tapahtunutta. Äiti, mä taas kaadoin mehut. Kaivan taas. Tervetuloa seuraamaan Savin uutta TV-sarjaa nimeltään Panda, Ted and the Dog with Cat, se rikossarjaa. Tapaa perhe. Ja ohjelma alkaa. Ja nojaa juonne sitten, vaikka siinä meni vähän yli. Siinä vähän itse. Äiti, mä kompastuin. Anna kun aukot sinut ylös. Ai, sattuu. No, vielä kätiin lepäämään. Noin, nyt on parempi. Menen kauppaan siskosi kanssa. 2 tunnin jälkeen, kun äiti ja Selma palaavat kotiin. Kultaa, tulimme kotiin. Missä sinä olet? Niin mihin ne sintiin? Mene. Menen pesemään kädet. Poliisi! Heniro 0100. Miten voin auttaa? Oletko kyllästynyt kuulemaan pelkän äänen? Joo. No, osta uusi digi-TV, sillä sitten sinä näet taas kirkkaammin kuin koskaan. Jee. Jatkuu. Kuorosota 8/4. Näyttää murhalta, Sir Tokidoki. Todennäköisesti. Katso, löytyykö ammesta johtolankoja. Kyllä, minä menen olohuoneeseen. Kaulaliina. Mielenkiintoista. Olen nähnyt tuon jossain ennen. Jäätelö. Tämä voi merkitä vain yhtä asiaa. Murhaaja on. Minä tiesin. Kuulimme kaamia kolinaa. Missä se tuli? En tiedä, mutta minä aistin, että se on jotain kamalaa. Konstaapeli on murhattu.